Okei, saanko mä miettiä ne etukäteen? Okei. Täällä ollaan. Mitä pitäisi sanoa? Asu Vaskiasvaara. Hankkeenissa on ehdottomasti parasta yhteishenki. Mä itse pelkäsin silloin, kun mä aloitin täällä, että mä en tule löytää kavereita tai että kestää tosi kauan päästä mukaan suomenkielisenä, mutta ne osoittautui vääräksi ja mulla on ollut tosi kivaa mun ensimmäinen ja tokan vuoden alku. Ei kannata pelkää tehdä virheitä, koska me kaikki tehdään niitä joka päivä, niin kannattaa vaan omistautua niille. Se vaatii siis hyvin, mutta mun on pakko korostaa sitä, että se vaatii tosi paljon rohkeutta ja sitä, että uskaltaa tehdä virheitä. Et musta tuntuu, että mä teen edelleen tosi paljon virheitä, mutta koska sen vaan rohkeasti omistautuu sille, niin se on tosi fine ja ei voi oppia kieltä, jos ei mokaa. Sitten ei kannata missään nimessä miettiä, mitä muut ajattelee. Että tekee omaa juttua just siitä, mistä tykkää, niin kaikki menee hyvin. Jos mä ollaan jossain hankkeenlaisten kanssa, niin mä huomaan sen, että siellä saattaa olla samaan aikaan paljon muita kouluja. Ja sitten etenkin silleen, että tosi monet täällä Helsingissä tuntee toisensa, niin mäkin olen saanut hankkeen kautta ihan älyttömästi kaveria niin kuin muista yliopistoista myös. Ja sitten varmaan kolmas olisi sellainen, että nauti tästä hetkestä, mikä sulla just nyt on. Et kaikki järjestyy ja kyllä sun tulevaisuus tulee menee hyvin.